Tervetuloa! Oho. No. Saip, joke, jukurit, ei jukurit, kun mikä tää on. Lukko vastaan Saipa jääkiekko-otteluun. Eilen Saipa voitti Helsingissä 5-1. Jokerit. Mutta miten käy tänään? Voittaako Saipa Lukon vieraissa? Saipa rupesi nyt pelaamaan näitä kotiottelut. Oho. Ai, Teemu Selänne on loukkaantunut. Eli meidän pitää... Jaha, Selänne on loukkaantunut, Selänne ei sitten pelaakaan tässä pelissä. Numero 8, vai mikä lienee se numero? Vai Salakon maalilla, no. Jaha. Olisikohan järkevämpi... vaihtaa ehkä heti maalivahteja. Mie usko tohon. Minä en vaan jotenkin nyt luota tuohon. Tästä se jää lähtee. Lukko vastaan Saipaa. No niin, sieltä lähtee Saipa. Lähtee kyllä oikein terhakasti. Sieltä on Lukko. Lukolla on hyvät nämä jutut. Ai, Lukko. Saipa pääsee nyt yhtään. Siellä kaatui jo pelaajat. Lukon pelaaja omia aikojaan. Ai, sieltä seinää, sieltä Ore syöttää Vilppulalle. Ja se on pitkä kiekko. Ai, Kras, tosta olisi jäähy. Ai, saakeli. Mutta ei Lukon pelaa sen, tää on loukkaantunut. Joka on muuten harvinaista. Ja taas pitkä kiekko. Mitä hito järkeä noissakin jo. Saipa saa hyvin Crosby. Oi, Saipa tekee 1-0. Oi, Saipa, hyvä Saipa. Siri Crosby 17 maali. Oho! No sehän on paljon tehnyt.
Savilahtina Kander, no. Jäähy. Ja se on tämän erän ensimmäinen jäähy. Ai ai, eipäs tullutkaan jäähyä. Lukko tasoittaa 1-1. No niin. Se oli siirretty rangaistuksen aikana, jäähyn aikana. Mutta mistä se jäähy sitten olisi tullut, niin onneksi ei tullut. Se olisi kuitenkin tullut Saipalle, niin se olisi ollut ihan sannaa. Hyvä vaan, ettei tullut. Hakanpää, joka teki eilen hyviä maaleja. Anttila, ei tullut maalia tänään. Ai ai, ei saa. Ovetskin siellä. Paitsio. Ai 2-1. No niin. Janne Keränen teki maalin. No niin, sille ei mahda mitään. Janne Keränen. Mutta ei. Lyhmän uudestaan. Ai, jäähyä siitä tulee. Lukolle ylivoima. Saipa jäätyy jäähylle. Ilari Virppula. No niin, siinä on ensimmäinen jäähy. Lukolle ylivoima, mutta toivottavasti Saipa pitää maalin nyt koskemattomana. Saipa voisi tehdä alivoimamaalin. Tuleeko tästä alivoimamaali? Ei tullut alivoimamaalia tästä. Tai tarkoitin ylivoimaa, minä sanoin vahingossa alivoima, mutta tässä menee välilläkin tuomareilla, tai siis selostajalla pasmat sekaisin. Kyllä nyt ollaan kovaa, nyt on kovaa, lukko on kovaa, lukko on kovaa. Seitsemän sekuntia erää, siis jäähyä jäljellä. Aika on vielä. Saipallakin tehdä maali. Joukkueet ovat täysin lukuiset. Saipa yrittää. Mutta en ole ikinä nähnyt näin kovaa vastusta Saipalle. Lukko on kyllä paha. Lukko on paha. Ei tule Saipalle maalia. Yritystä on. Siellä kaatuu pelaaja. Siitä ei tule jäähyä. Siitä ei tule jäähyä. Voi perhana. Ja nyt se Antti Orevasta torjuu näitä maaleja.
No niin, ja eka erä loppu. Lukko johtaa 2-1 eka erän jälkeen.